Kyllä se mulle merkitsee ruokaturvaa. Sitä, että meillä on niin tilanteessa kuin tilanteessa, vaikkapa suuressa kriisissä, niin meillä on kuitenkin ruokaa, jolla me voidaan niin koko Suomen väestö ruokkia niin, että se ruoka on terveellistä, turvallista ja myöskin ravitsevaa. Ja näinhän me halutaan, että se ruoka, mitä me tuotetaan täällä ja mitä me syödään, että se olisi nimenomaan kotimaista. Että me uskotaan siihen, että kotimainen ruoka, totta kai se kannattaa ja se on myöskin meidän mielestä kovinkin puhdasta ruokaa. Ja kun mä ajattelen niin kuin huoltovarmuutta, niin sehän ei ole vaan sitä, että meillä on niin kuin erilaisia ruoan raaka-aineita, on ne sitten eläinkunnan tai kasvikunnan raaka-aineita, vaan se tarkoittaa myös sitä, että meillä on joku, joka niitä ruoan raaka-aineita sitten prosessoi ruuaksi, hyvänmakuiseksi, ravitsevaksi, turvalliseksi ruuaksi. Ja sen takiahan meillä täytyy olla toimivaa elintarviketeollisuutta. No, Suomihan ei tietenkään ole mikään semmoinen erillinen valtio, vaan kyllä meitä koskettaa ihan yhtä lailla ne globaalit haasteet, jotka on muillakin väestöillä. Ja tämä tämmöinen niin kuin siirtyminen siihen kestävämpään niin kuin ruokavalioon, niin se on varmasti se haaste, joka meillä kaikilla on. Ja siihen liittyy tietysti myös se, että meidän niin kuin kuluttajien täytyy olla enemmän niin kuin, sanotaanko asennoituneita siihen, että halutaan mennä siihen kestävämpään ruokavalioon. Mutta mitä se ehkä elintarviketieteen kannalta mun mielestä tarkoittaa, niin yksi sellainen haaste on tämmöinen resurssitehokkuus. Ja mitä mä sillä tarkoitan, niin sitä, että totta kai meillä on perinteisiä niin kuin ruoan raaka-aineita, mutta tehdään myös tilaa niille uusille innovaatioille. Ja mitä nämä uudet innovaatiot sitten on, niin erityisesti me haetaan niin kuin tämmöisiä uusia proteiinilähteitä. Ehkä korvaamaan eläinkunnan proteiinilähteitä, ehkä niiden lisäksi. Ja mistä me tämmöisiä uusia proteiinilähteitä sitten saadaan, niin nehän voi olla levistä, hyönteisistä, kasvikunnasta, tai ne voi olla semmoisia, jotka on tehty jossain solutehtaassa. Ja aina kun me tuodaan niin kuin tämmöisiä uusia raaka-aineita meidän ruokavalioon, nehän voi olla myöskin ruokahävikkiä, tai ne voi olla vaikka maatalouden sivuvirtoja. Niin jos on kyse semmoisesta niin kuin tuotteesta, jota me aikaisemmin ei olla käytetty ruokana, niin silloinhan tietysti se turvallisuus täytyy niin kuin taata. Ja onneksi meillä onkin Euroopassa semmoinen prosessi, kutsutaan uuselintarvikelainsäädännöksi, jonka mukaan sitten aina nämä tämmöisten uusien ruoan raaka-aineiden turvallisuus käydään läpi. Ja vasta kun se on hyväksytty, niin tuotteita voidaan tuoda markkinoille. Eli tämmöinen niin kuin resurssitehokkuus sekä sen kannalta, että mitä me niin kuin elintarviketeollisuudessa ja tutkijoina voidaan tehdä ja miten me myöskin voidaan vaikuttaa meidän kuluttajien asenteisiin, että me sitten hyväksytään myös tämmöisiä uusia raaka-aineita, uusia teknologioita, joilla ruokaa tuotetaan. Jos mä ajattelen niin kuin sitä tutkimustyötä, mitä tehdään tuolla elintarvike- ja ravitsemustieteen osastolla, niin kyllä meidän niin kuin painotus tutkimuksessa on nimenomaan siinä, että haetaan erilaisia, useimmiten kasvikunnan, miksei myöskin levien hyönteisten eri sellaisia jakeita, joista olisi sitten hyötyä ruoan ainesosina. Ja kun tätä tutkimusta tehdään, niin siinähän on tietysti monta eri elementtiä, että tavallaan niin kuin, että mitkä on ne sitten semmoiset niin sanotut hellät menetelmät, teknologiat, millä me saadaan joku vaikkapa proteiini tai kuituainesosa eristettyä siitä materiaalista niin, että energia kuluu mahdollisimman vähän ja myöskin sitten, että ne bioaktiiviset aineet siellä säilyy. Siihen liittyy myös se, että miten nämä uudet ainesosat sitten käyttäytyy niin kuin ruoanvalmistuksessa. Lähdetään ihan siitä, että onko ne liukoisia. Sitten lähdetään miettimään sitä, että onko ne hyväksikäytettäviä meidän elimistössä. Ja sitten vielä se iso asia, että kuinka kuluttajat ottaa vastaan sitten näitä uusia ainesosia, joko sellaisenaan tai sitten niin, että minkälaisia elintarvikkeita niistä on tehty. Että tämä tutkimustyö täytyy sanoa, että se on hyvin niin kuin moniulotteista, että se ei ole vaan niin, että siellä kemistit ja teknologit tekevät sitä tutkimustyötä, vaan kyllä se on ihan, sanoisinko siihen pellosta pöytään rakennettua yhteistyötä.